Tervetuloa! Tällä videolla katsotaan, mitä inbound-markkinointi oikein on ja miten sä voisit toteuttaa sitä. Lähdetään menemään. Inbound-markkinointi tosiaan on vähän uusi termi ja ehkä mielenkiinnolla, että mitä inbound-markkinointi oikein on, niin tällä kertaa käydään läpi tällaisia asioita, että mitä inbound-markkinointi on, millainen se prosessi siinä inbound-markkinoinnissa on, miten inboundi eroaa outbound-markkinoinnista, mitä oikeasti on smartbound, kenelle inbound ylipäätään sopii ja miten inboundia tehdään. Ja mulla on tuossa vielä muutama esimerkkikin vielä, että millaisia juttuja muut yritykset on tehnyt. Inbound on ylipäätään semmoinen tapa toteuttaa markkinointia asiakaslähtöisesti ja auttamalla. Inbound-menetelmä tukee markkinoinnin lisäksi myös myyntiä ja asiakaspalvelua. Ja ehkä miksi tämä on merkityksellinen asia, niin on, että 2020-luvulla niin ostajille on tullut se valta tavallaan päättää siitä, että miten ne ostaa, missä ne ostaa ja keneltä ne ostaa, kun aiemmin näitä keskusteluja käytiin myyjien kanssa pelkästään. Ja jos lähtäisiin miettiä, että mitä merkitystä tällä on, niin itse asiassa tuore tutkimus kertoo, että 74% ostajista vaihtaa palveluntarjoajaa, jossa ostaminen koetaan vaikeana. Ja 51% asiakkaista ei halua asioida uudelleen sen saman yrityksen kanssa, jos on kokenut yhdenkin negatiivisen kokemuksen. Nyt jos lähdetään miettimään inboundia, niin auttaminen ja opastaminen ja keskustelu on ennen kaikkea se luontainen tapa rakentaa sitä luottamusta, niin voisikohan se olla semmoinen markkinoinnin työkalu myös. Inboundin keskiössä on ennen kaikkea asiakkaat, mutta myös sitten se tekeminen, miten me saadaan sitä asiakasymmärrystä lisää ja voidaan tuottaa arvoa jo ennen sitä asiakkuutta. Se on tapa auttaa oppimaan, ostamaan, kokemaan ja ennen kaikkea myös suosittelemaan sitten, että saadaan sieltä hyötyä joka vaiheessa koko ostopolkua. Mitä inboundista nyt oikein hyötyy sitten, niin jos ajatellaan vaikka musiikintoistopalveluita, niin niiden juttu on se, että ne vastaa meidän tarpeisiin. Enkä mä usko, että me käytetään kovin montaa musiikintoistopalvelua, vaikka ne on lähtökohtaisesti aika sama hinta, jos ajatellaan vaikka Spotifyta tai Apple Playta tai muita vastaavaa, niin lähtökohtaisesti me käytetään vain yhtä. Ja nyt se juttu on, että se parhaan asiakaskokemuksen tuottava palvelu voittaa. Ja nyt jos me lähdetään miettimään, että miten me voidaan tehdä se paras asiakaspalvelukokemus, niin sen keskiössä on auttaminen ja ennen kaikkea meidän liiketoiminnallinen tarkoitus on poistaa se kaikki kitka sieltä eri vaiheiden välistä. Nyt jos ajatellaan sitä, että millainen inbound-markkinoinnin prosessi ylipäätään on, niin me ollaan jaettu tämä tämmöiseen 4 pykälään. Eli meillä on tässä oma tietoisuus, sitten meillä on harkintavaihe, ja sitten meillä on päätösvaihe, ja sitten päätösvaiheen jälkeen meillä on vielä sitouttaminen. Ja tässä tietoisuusvaiheessa me mietitään niin kuin ostajina, että hei, mikä ongelma mulla on? Mitä juttuja mun pitäisi tehdä, että mä pääsisin pois tästä mun haasteesta? Harkintavaiheessa me mennään pidemmälle ostamista, me mietitään sitten, että mitkä vaihtoehdot auttaa mua ratkaisemaan mun ongelman. Päätösvaiheessa me mietitään, että kuka pystyy auttamaan mun ongelmissa, ja sitten sitouttamisvaiheessa me ollaan tehty se osto jo, mutta että voinko mä suositella tätä palvelua mun tuttavalle tai kollegalle esimerkiksi. Ja nyt jos me lähdetään purkamaan tätä hommaa niin kuin eteenpäin vielä, esimerkiksi tietoisuusvaihetta, niin mehän voidaan markkinoina monilla eri työkaluilla tuoda tietoa, luoda arvoa siinä ensimmäisessä vaiheessa sitä ostopolkua, eli tietoisuusvaiheessa. Me voidaan saada se asiakas jollain lailla tutustumaan meidän brändiin, meidän ideologiaan, meidän liiketoimintaan ja innostaa sitä oppimaan, tekemään ja jatkamaan sitä perehtymistä siihen aiheeseen. Ja tämän tietoisuusvaiheen ideana ei missään nimessä ole saada sitä suoraa myyntiä, vaan tämän ideana ja tarkoituksena on sytyttää mielenkiinto ja kuljettaa sitä vielä tuntematonta ostajaa eteenpäin siinä inbound-prosessissa. Ja näitä erilaisia työkaluja tähän hommaan on iso määrä. Okei, no periaatteessa tällä tunnistamattomalla vierailulla me ei vielä tehdä mitään,
niin sen takia meillä on seuraava vaihe, eli harkintavaihe. Ja tämän harkintavaiheen tavoitteena meillä markkinoijana on tunnistaa tämä asiakas, joka selailee siellä netissä, siellä meidän maailmassa. Eli esimerkiksi voidaan IP-osoitteen perusteella tunnistaa vaikka mistä yrityksestä tämä ihminen on, tai sitten voidaan jollain lailla tarjota vaikka jotain ladattavaa tiedostoa tai jotain peliä tai jotain muuta, että saadaan sitä niin kuin tunnistettua se ihminen esimerkiksi sähköpostiosoitteen tasolla. Ja ilmaiseksi nämä vieraille ei kuitenkaan tyypillisesti anna tietoja, kuten me hyvin tiedetään. Lähinnä meidän oma mutu on semmoinen, me ollaan tehty vähän tutkimusta, että mitä on, niin jos puhutaan orgaanisesta lähteestä, eli Googlesta tulevasta liikenteestä, niin vaan tommonen 5% koko sitä liikenteestä pystytään muuttamaan markkinointiluvallisiksi kontakteiksi, eli siis tunnistetaan noin 5 pinnaa. Osa niistä jää pimentoon, mutta sitten on muita työkaluja, millä voidaan esimerkiksi IP-osoitteen perusteella vähän niin kuin arvailla, että kukahan siellä linjan toisessa päässä on. Nyt kun me ollaan tunnistettu nämä ihmiset, me voidaan lähteä viemään tätä prosessia eteenpäin kohti päätöstä. Ja päätös nyt periaatteessa tarkoittaa vähän niin kuin markkinoinnin ja myynnin yhteispeliä. Eli meillä voi olla esimerkiksi markkinoinnin automaatio, mikä tekee toimenpiteitä, tai sitten voidaan lähettää tekstiviestejä, tehdä mainontaa vaikka LinkedInin e-mailillä, mutta sen jälkeen meillä on myös nyt myynnin työkaluja, myynnin tapoja kontaktoida sitä asiakasta. Ja jos lähdetään miettimään ihan perinteistä puhelinmyyntiä esimerkiksi, todella toimiva tekniikka, mutta sitten kun lähdetään tuomaan moderneja työkaluja, vaikka videoita, tai osana video niin myynnin automaatio esimerkiksi, niin aivan tuhottoman hyvä työkalu tuohon päätösvaiheen asiakkaan kontaktointiin. Ja me voidaan toki yhdistellä näitä tekniikoita toistensa kanssa, eli meillä voi olla markkinoinnin ja myynnin yhteistyö vähän niin kuin, että saadaan sitten liikutettua sitä asiakasta nopeammin sillä ostopolulla eteenpäin. Eli puhutaan semmoisesta nurturoinnista niin sanotusti. Sitten jos lähdetään miettimään sitä, että me tehdään sitä sitouttamista, eli meillä on saatu jo asiakas ja se ostaa meiltä palvelua, ja nythän meidän duunina on saada se asiakas mahdollisimman tyytyväiseksi, että se pysyykin meillä asiakkaana, ja toinen, että me saadaan se suosittelemaan, että me voidaan saada lisää ostavia asiakkaita. Koska lähtökohtaisesti vertaiseltaan saatu palaute on ensinnäkin semmoista, mihin uskotaan, mihin luotetaan, mutta myös ne kokemukset, mitä ne ihmiset antaa, niin me ei tarvitse markkinoijana enää viestiä sitä asiaa, vaan me saadaan ne ihmiset puhumaan meidän puolesta. Ja nyt meidän duuni markkinoijana ei olekaan markkinoida sille uudelle asiakkaalle, vaan sitouttaa se olemassa oleva asiakas mahdollisimman hyvin. Ja jotta me onnistutaan siinä, niin meidän pitää olla semmoinen tuotetta-palvelu ensinnäkin, mikä toimii, ja sitten me saadaan jotain palautetta tai feedbackista asiakkaalta. Ja jos me ollaan onnistuttu hyvin, me voidaan esimerkiksi kysyä referenssejä, me voidaan tarjota vaikka jotain, vinkkaa kaverille koodia tai jotain muuta. Ja tämmöisillä jutuilla me voidaan tehdä esimerkiksi automaatiolla tavallaan lisää asiakassuosittelua. Tämä on nimenomaan sitouttamisvaiheen juttuja. Nyt lähdetään kelaamaan, että mitä eroa on inboundilla ja outboundilla. Mun mielestä outbound on aivan loistava, aivan mahdottoman hyvä tekniikka tehdä ennen kaikkea myyntiä ja ehkä myös markkinointiakin sillä lailla, että siitä saadaan seurattavaa ja tavoitteellista. Mutta jos ajatellaan sitä, että miten inbound ja outbound lokeroidaan tai miten niitä lähdetään erottelemaan niin kuin konkreettisesti, niin on semmoisia juttuja, että esimerkiksi inboundilla me yleensä tehdään tietoa lisäävää ja osallistavaa sisältöä asiakkaalle, jonka kautta me saadaan sen mielenkiinto heräämään ja vähän niin kuin houkutellaan sitä asiakasta meidän luokse. Kun taas outbound on semmoista, että me keskeytetään se asiakkaan nykyinen toiminta ja sen jälkeen jaetaan sitä omaa viestiä missä vaiheessa tahansa. Että tavallaan tämä on se suurin yksittäinen nyanssiero näiden eri tekniikoiden välillä. Nyt ollaan ruvettu puhumaan viime aikoina smartboundista, eli käytännössä puhutaan sitä, että yhdistellään eri inbound- ja outbound-tekniikoita. Ja tämähän on aivan loistava juttu sinänsä, että me tuodaan ne inboundin uudet menetelmät, eli houkuttelu, markkinointi sinne asiakaskentälle, mutta sitten me lyödään siihen mukaan sitä outboundin perinteistä tehokkuutta, seurattavuutta ja sitä niin kuin suunniteltuja toimenpiteitä, että tavallaan luodaan semmoinen monikanavainen tai ehkä jopa omnikanavainen kokemus sille asiakkaalle. Ja ihan niin kuin täydellisessä maailmassahan tämä menisi niin, että esimerkiksi me voidaan autokorjaamolla kuukausisen käynnin jälkeen nähdä vaikka mainontaa uusista kesärenkaista, tai sitten me voidaan
jatkaa vaikka jotain nurturointia kesken myyntiprosessin, ja sitten kun se on jossain tietyssä X-vaiheessa, niin me lähetetään myyjälle ilmoitus, että ei nyt on oikea aika olla tähän ihmiseen yhteydessä. Se on SmartBoundia, ja siis yhdistetään inboundin ja outboundin menetelmiä. Kenelle sitten inbound ylipäätään sopii? Jos lähdetään ajattelemaan, niin inboundia ei missään nimessä sovi kaikille. Ja ehkä semmoisille ihmisille inboundi on hyvä tapa tehdä, jos me halutaan saada pitkäaikaista hyötyä pienellä panostuksella. Eli inboundin tekemiseen ei niinkään tarvita rahaa, vaan ehkä resursseja ja ennen kaikkea aikaa. Ja inboundi sopii nyt meille, jos me halutaan lisätä sitä asiakasymmärrystä, me halutaan tuottaa asiakkaille arvoa koko sen asiakkuuden ja ennenkin sitä asiakkuutta myös asiakkuuden jälkeen ajan. Mutta sitten jos me mietitään, että me halutaan vaikka nopeita tuloksia, niin inbound ei missään nimessä ole työkalu siihen. Tai me ei haluta käyttää resursseja siihen, että me lisättäisiin meidän asiakasymmärrystä. Se on ihan ok, jos me halutaan tehdä perinteisellä menetelmällä vaikka taktista mainontaa tai markkinointia. Tuommoisen PK-yritysbarometrin mukaan kasvutavoitteita ei ole 23% yrityksistä, mikä vähän puhuu puolestaan, että jos noin 1/4 yrityksistä on semmoinen, että ei ole kasvuhalukas, niin miksi kukaan lähtisi investoimaan sitten näistä 1/4 inbound-markkinointiin. Toki on myös, jos ajatellaan kolikon kääntöpuolella, niin esimerkiksi 93% asiakkaista on valmiita ostamaan uudelleen siitä yrityksestä, jos ne on saanut erinomaista asiakaspalvelua. Ja mun mielestä, ja väitän, että erinomaista asiakaspalvelua on se, että me palvellaan koko sen ostoprosessin tai koko sen polun aikana, mitä se asiakas kulkee, oli se sitten ennen meidän kanssa tekemistä tai myös jälkeen meidän kanssa tekemisen. Mulla on muutama todella hyvä esimerkki menestyksekkään inboundin tekemisestä. Eli esimerkiksi tämmöinen suomalainen yritystietoa tarjoava Vainu on tehnyt erilaista sisältömarkkinointia vuodesta 2014 lähtien. Ja nyt tuo Semrassin datan mukaan, eli tämmöisen analyysiyhtiö, niin Vainu saa kuukaudessa noin 25 000 verkkovierailua pelkästään tuon tehdyn sisältömarkkinoinnin voimalla. Nyt jos käyt itse pyörähtää tuossa Vainun sivulla, siellä löytyy semmoinen kuin resurssit-kohta ja blogikohta, niin voit katsoa, että millaisella strategialla sieltä poimitaan sitten sinne myynnille nurturoitavaksi. Eli jos mennään siihen inbound-prosessin toiseen vaiheeseen, niin voit vähän katsoa, että millaisia juttuja siellä on. Toinen ihan loistava esimerkki menestyksekkään sisältömarkkinoinnin ja inbound-markkinoinnin tekemisestä on tämmöinen kuin Valmis Group, mikä tekee tämmöistä oppimispalvelua. Ja näillä on yli 200 000 vierailua kuukaudessa heidän verkkosivuillaan pelkästään sisältömarkkinoinnin kautta inbound-markkinoinnin tekemisen myötä. Ja nyt jos lähdetään miettimään siellä strategiapuolta, jos klikkailet esimerkiksi näitä linkkejä auki, että millaisia artikkeleja siellä on, niin voit vähän katsoa, että miten siellä se muutetaan sitten rahaksi. Miten sitten päästä alkuun inbound-markkinoinnin kanssa? Miten inbound-markkinointia yleensä tehdään? Niin kaikkihan alkaa tästä suunnitteluosiosta. Eli me lähdetään ensin miettimään meidän tavoitteita, millaisia meidän asiakkaat on. Me hahmotetaan sitä tavallaan asiakkaan ongelmaa. Ja sitten me lähdetään miettimään, että millaisia ratkaisuja niihin asiakkaan esittämiin kysymyksiin on. Mitkä asiat vaikuttaa sen päätöksentekoon. Ja sitten, että miten me voidaan jo tässä vaiheessa miettiä, että miten me saadaan se asiakas suunnittelemaan. Tai se suosittelemaan meitä. Ehkä niin kuin isompana juttuna tässä suunnitteluvaiheessa on se, että meidän pitää määrittää sille markkinoille tavoite, ja sen kautta me voidaan lähteä miettimään, että millaista panostusta me voidaan siihen markkinointiin laittaa. Käytännön toteutusvaiheessa, kun päästään selvitystyöstä menemään eteenpäin, niin lähdetään kartoittamaan sitä, että miten me voidaan sitä asiakasta auttaa. Ja nyt kun me tiedetään, että suurin osa ihmisistä hakee sitä apua Googlesta, niin hyvin todennäköisesti se meidän jalkautus tulee olemaan sitä, että me vastataan sen asiakkaan kysymyksiin sen Googlen kautta. Eli tuommoinen kuin hakusana-analyysi, jos tehdään täällä suunnitteluvaiheessa, niin voidaan hyvin tunnistaa täältä strategian kautta niitä asioita, mitä me voidaan jalkauttaa sitten tässä toteuttamisvaiheessa.
Totta kai meillä on mukana myös tekninen toteutus, eli jos yhdistetään esimerkiksi asiakkuuden hallintajärjestelmiä tai tehdään liidimagneetteja tai mietitään sitä, että miten me saadaan tuottoa sille meidän inbound-markkinoille, me joudutaan tekemään teknistä puolta sekä myös sit prosesseja, että missä vaiheessa esimerkiksi markkinoinnin liidi muuttuu vaikka myynnin liidiksi. Tämän prosessin jalkauttaminen ei missään nimessä tapahdu yhdessä päivässä, ja ehkä ideana onkin, että me päästään sitten kehitystoiminnan kautta keräämään sitä palautetta ja skaalaamaan ja kehittämään ja tekemään sitä meidän hommaa päivä päivältä paremmaksi. Eli me päästään kokeilemaan esimerkiksi uusia tekniikoita, uusia kanavia, uusia menetelmiä, ja voidaan tuottaa sellaista sisältöä, mikä palvelee sitä ostajaa eri vaiheissa. Markkinointi voi olla oikeasti hankalaa. Me yritetään auttaa sua parhaamme mukaan. Mä lupaan, että me autetaan sua löytämään se, mikä toimii. Yksi tapa, miten pääset meidän kanssa tekemään juttuja tai lisää, jos inbound kiinnostaa, menet tuonne meidän nettisivuille ja sieltä löytyy monesta kohtaa esimerkiksi tämmöinen teollisuusjohtajan markkinoinnin käsikirja. Selataamalla saat ihan varmasti lisää tietoa, lisää ajatuksia siitä, miten lähteä tekemään inbound-markkinointia. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ota yhteyttä, jos voidaan auttaa millään lailla.